täällä sitä ollaan. Terve kaikki. Joo, Superpottumiehen Ville täällä, tai Ville, miten vaan haluat sanoa. Mä olen nyt tehnyt vlogikanavan. Miksi? No, ekaksi se oli Jessen idea, tokaksikin, koska... no nyt mulla on tää kamera, koska Jesse oli kiltti ja lahjoitti mulle. Jesse, sä oot mukava ihminen. Joo, Jessen koti on niinku ton ja pari muun seinän takana, juu. Kaikki. Siis tänne tulee kaikki nää challenget. Kaikki, no vlogit, ihan tosi. Ja kaikki tällaiset videot, joten pyytäkää. Mä yritän katsoa kommentteja mahdollisimman paljon. Yritän kertoa teille, siis katsoa niistä kommenteista, mitä te haluatte kuulla, niinku, jos teidän mielestä nyt on ihan tärkeää kuulla. Mutta joo, eipä siinä paljon mitään. Jos missasin jotain, niin mä tain laittaa sen. Ja kumminkin kapelle tulee täällä varmaan myöhemmin, joten nähdään edes vlogissa. Minä olen Ville ja hyvästi.